Tervetuloa Himoksen kotimatkalle. Eli Jysäreiltä lähinnä kotimatka Jämsältä. Siinä tuli käytyä Korpilahdessa ja sitten sen jälkeen Hämeenkyrö Puskaa 9 yöksi. Sitten siinä tuli vähän haettua vettä Jämsästä. Takas tullessa Ellivuoressa vähän kattos maisemia sieltä. Et oikeastaan tämä video on melko lyhyt ja se käsittelee lähinnä yhtä puskaa ja yhtä yötä. Ei oikeastaan sen kummallisempi sitten tähän kohtaa. Mut ei mitään, mennään videon pariin. Jyväskylää kahville. Katsotaan, löytyisikö sieltä joku hyvä kahvipaikka. Ei ole kaukana, 46 kilometriä tosta. Nopeasti ajaa tästä. Joo, pieni vinkki tähän kohtaan, että ei ihan Jyväskylään asti tullut mentyä. Korpilahti. Täällä on Korpilahden satama. Siellä on joku asuntoautokin on yöpynyt tuolla. Onko täällä mitään kahvilaa? Hei, tuolla on ihan jätti uimaranta tuolla. Hei, sekä jätti on. Päijänteen satama. Höyrygalleria, emalipuu, laivalaituri. Takana on auto ja täällä hidastellaan. Tuolla ei ole paikkoja yhtään. Sitten on tuo sporke. Mennään tonne sitten kiinni. Okei, menee väärin. Mä luin toi parkkialue, mutta se olikin uimaranta. Pysäköintialueella kielletty. Kesällä. Eikö tossa on 2 päivää? Ei saa niinku. Tänä alue keskusta. K-Market ja S-Market hienosti vierekkäin. Korpilahden laatikko viljelemä. Täällä on kaikki kukki istutettu, missä lukee lappu. Okei. Lukeeks näissä kaikissa vaan kiitos? Täällä on kannukin. Korpilahden satama. Se on tämmönen yksi laituri ja se on siinä. Tuolla perällä on lisää laitureita tuolla. Sitten tuossa on Korpilahden tori todennäköisesti. Sitten tuossa on joku höyrygalleria, museo ja kahvila. Tuolla on tommonen vähän isompi silta tuolla. Semmonen niinku Jyväskylää. Täällä on satamasäännöt oikein, vuorokausi 16 ekeä. Sisältää saunan suihkut WC. Ei edes ole paha, hei. Pitäisikö hakea kahvia täältä? On tällainenkin. On ainakin kippavaihtoehtoja kaiken kokoisille. Tuossa on vähän isommille jölleille. Ja täällä on tällainen aika mielenkiintoinen ilmoitustaulu. Korpilahden S-Marketti. Pakettipiste täällä pihalla. Sähköt on otettu hienosti tuolta. Tällainen paikka. Siinä on Korpilahden keskusta aika pitkälti. Se on varmaan tää yksi tiepätkä. Kyllä jotain kirkkojakin. Asiakas-WC oli tossa S-Marketilla, että sielläkin pystyy käymään. Jatketaan matkaa. Lähdetään varmaan länteen päin tästä nyt ajelemaan, et kotio kohti, et ehkä yötä jossakin vielä. Huomenna tarvis olla töissä. Sieltä täällä autovaikutus. Siinä se sitten on se Himo. Tuolla on Himosvuori. Näitä liittymiäkään ei ollut joku aikaa sitten täällä. Nämä on kaikki rakennettu jälkeenpäin vähän. Siinä on esiintymislavat. Ollaan Jämsän portilla. Vettä pitäisi saada. Mun mielestä tuossa oli semmonen letku tuolla. Tuossa vesi ilma, mutta emme tota vettä haluta. Just me vaan mahdutaan ton alle. Vähän pieni haaste, toi on hemmetin ahdas. Tuossa oli tommonen noin tuolla. Jämsä selli tai ST1 mikä onkaan, niin täällä on vesipiste löytyy Huskaparkin kartan mukaan tosta. Ja se on tuo
Siellä on vähän niinku lyhyt letku, sä et saa siihen asuntoautoon kyllä nyt mitenkään sitä vettä, eli sulla on omaa semmoista jatkokappaletta. Mut Jämsä-keskustassa on 2 vesipistettä lisää, ja siellä on myös ilmainen vesipiste. Kemsa-tyhjennys maksaa. Mennään siihen satama-alueelle, siihen on 1,5 kilsaa tästä, tai vähän alle, katsomaan millaista siellä on se satama-alue. Lukee Puskaparkkikartassa, että Jämsän kunta on rakentanut siihen ilmaisen vesipisteen, niin käydään katsomassa sitä. Eli tässä on Jämsän keskusta. Tuossa oikealla puolella pitäisi olla se satamahässäkkä. Tuossa on silta, jokisilta. Tulee mieleen joku salo tästä. Katsoo tota. Tulee mieleen saloja. Ja ehkä vähän Seinäjokeakin tulee mieleen. Eli se on niinku tuolla se vesipiste tuolla. Se on Jämsä-keskustan liikenneympyrä ja maanmerkki löytyy tästä. Siellä mentiin ilman vilkuttaa. Mennään niinku tänne oikealle. Tossa on tori varmaan. Vähän näyttää semmoiselta. Ja satamaa täällä alhaalla. Nyt on jyrkkää mäkeä. Satamaa. Kohvila jokiranta. Katsotaan mistä löydetään se vesipiste sitten. Löytyy harmavesien tyhjennys ja kemiallisen WC-tyhjennys. Sitten tollai. Mut toi on maksullinen. Mut tossa on vesipiste. Nyt jos saa jotenkin se letku siihen. Jämsän matkaparkki, se on niinku täällä kerrostaloalueen alla. Joen vieressä. Pistä nyt sit torilta. Täytyy soveltaa tuo letku tohon. Mutta ollaan ihan Jämsän torilla. Tossa on niinku tori, me ajettiin vaan torilla. Ihan raakasti. Tämmönen. Tuli siihen ratkaisuun, että mä avaan tuo ja mä laitan se oma letku siihen. Sitten mä laitan takaisin. Näin me saadaan vettä sinne tänään vielä. Näin se täyttyy. Tässä kohtaa tiesuuntana oli Hämeenkyrö puskailemaan. Joo, tämmönen paikka löydettiin. Aika rauhallisesti. Hämeenkyrö puska. Täällä ei ole ketään tällä hetkellä, mutta täällä on käynyt kalassa. Väkeä. Auto on siis tuolla. Tällainen puska täällä. Tää on kyllä aika hyvä. Hämeenkyrö puska. Vähän rauhatonta oli yöllä, tossa kävi porukkaa aika paljon lappas kalassa ja ajeli autolla tosta. Mut niinku silleen oli aika ihan hyvä. Ei ne häirinnyt oikeastaan ne ihmiset sieltä, ketä tossa pyöri. Täällä on myös tämmönen venelaskupaikka. Tää on aika iso. Tää mahtuu vaunukin hyvin vielä kääntymäänkin. Kalaisille vesille. Täällä on kyllä kieltämättä kaloja jonkun verran, kun niitä on polskinut tossa. Polskinut tossa kuitenkin. Täälläkin on tämmöiset vähän erilaiset ne kalat. Taas kävi kala äsken tossa polskimassa. Tossa on toi toinen laituri, missä porukka on käynyt. Tässä on liikennettä jonkun verran tässä tiellä. Esimerkiksi siellä menee nytkin auto. Toi ei ole häiritsevä tuo liikenne tuolla. Tuossa on jotain mökkejä. Ne on puusuojas kyllä tonne parkkiin. Pelto on täällä. Se on autiotalo tuossa takana. Siinä on jonkun kesämökki. Pelkkä vaunu. Porukka ajaa vähän lujalta. Nyt tulee vähän isompi auto. Tuoltakin näkyy. Hei, tuolla on lehmiä. Tuolla on niinku
laidun tossa ihan vieressä. Mitäköhän tuolla pitkällä on? Tuolta näkyy auto. On tuo aika iso paikka. No niin. Pian tulee kerjää ruokaa. Kaikki kattelee. Mikä juttu? Tuossa on toi autiotalo. Oli mielenkiintoinen lappu. Talo tyhjennetty, täällä ei ole mitään varastettavaa. Ettei sitä varmaan rikota. Ihan fiksu paperi siihen jättää. Mutta tää on kyllä niin riveittynyt, ettei tonne kukaan voi mennä. Siinä olisi voinut mennä tutkimaan sinne sisälle, mitä sieltä löytyy. Siellä on lehmät. Ruokkii itsensä. Tässä ylhäällä on tämmönen, suosittelen tätä paikkaa, jos tuo on täynnä. Tää on ihan, on tää nyt semimutasta, mutta tällä kuivalla kelillä sieltä pääsee kyllä pois. Tää on aika tasasta suoraan. Näin ei häiritse nuo alhaalla olijat. Ja käveli tähän toisella puolella. Täältä näkyy niinku tonne nyt. Sitten täältä löytyy maasta jotain ratakiskoa. Ja tuolta löytyy yhdestä kivestäkin semmoista. Onko tää jotain täytetty tää maa jollain? Tai onko täällä ollut kaivoksia vai mikä juttu? Ja täältä löytyy toinen, kolmas. Kolmas löytyi tästä. Auto on siis tuolla. Ja mikä juttu? Sitten tossa on jotain maakaapeliakin näkyy täältä. Outoa. Siinä on kans joku metallinen, mutta siinä oli pesä. Siinä oli pesä. Toi paikka on 5 kilsaa Hämeenkyrön keskustasta. Eli Heinijärvelle päin. Nyt tuolla alhaalla ei näy paikkaa. Sen ihmeempiä palveluita. Nyt täällä on Hämeenkyrön keskusta. En nähnyt oikein katsoa keskustaa. Hämeenkyrön keskusta. Siinä on Hämeenkyrön ABC. Eli S-Marketti. Siinä se sit olikin vai? Hei, mä oon käynyt täällä. Tää on todella tutun näköinen. No. Todella tutun näköinen paikka, joo. Tuolla liikekeskuksessa joskus käynyt. Parikin kertaa. Jos Seinäjoella menee, niin voi mennä Hämeenkyrön läpi, niin silloin tää on matkan varrella. Tää tie vie niin jonnekin asutusalueelle. Täällä on kerrostalo, että kyllä tää iso kaupunki on pakko olla. Hämeenkyrön koulu on vähän uudempaa koulua, että semmonen on tänne rakennettu. No niin, tässä nähdään millainen autot ohitetaan. Ja ihan 80 on vauhtia. Ski Center Ellivuori. Vähän on virtaa muuten sit tossa. Bike Park, Kivilinna, Ellivuoren tie. Tää näyttää aika kuolleelta. Tähän on melkein kuin himas, kun mökkejä on 1 000 000. Täällä on vaan mökit vähän tälleen taajemmin. Vähän hiljaiselta näyttää tää alue. Täällä on leiritalue. Vuorikaravan. Tää on ihan toiminnassakin vielä. Ellivuoren täällä tämmöisellä kunnostustiellä tai tämmöisellä uudella pätkällä. Auto pohjautui vähän tonne. Täältä on ihan hyvät maisemat. Juuri on pakko päästä jostakin, että olisiko tää tie sinne. Aika komeat maisemat.
Ei oikein ylemmäs taida päästä. Kiipesi tänne. Täällä on niinku ihan keskeeräinen, tää on niinku louhittu. Louhittu ihan täysin tää paikka. Juu, ei tää tie vie tonne mastolle, mut siinä on pakko mennä joku tie tän mastolla. Huoltotie. Ei voi ajaa autolla, mutta tuolla oli semmonen kuoppa. Täytyy katsoa millaisia tajaissa pohja osui ihan aika pahasti. Tämmöstä räjäytettyä kallioa. Ja oli se paha kuoppa. Täytyisikö mennä vasemmalta? Mikäs täällä nyt noin vuotaa? Joo, tämmöstä tietä. Nyt ei ottanut pohja kiinni, nätisti ajo. Täältä näkyy kyllä pitkälle. Ja vähän tämmöstä kun me ylös ajettiin. Vähän hitaammin vois mennä. Tuoltakin näkyy pitkälle. Ei tää paha ollut. Tää paha ollut, juu. Nesteen häijää. Tää ABC, mikä onkaan. Sitten kahviaikaa. Vähän huonolta näyttää toi keli. Sitten matka kohti kotia. Ei oo enää haijaut. Vähän alle 100. Et se oli tällainen reissu nyt tällä kertaa. Et joo. Mielenkiintoista. Ensi viikolla taas, eikö tällä viikolla vielä Kankaanpäähän lähdetään ja katsotaan mitä siitä keksitään. Niin kotiin päästy ja käytiin tankkaas 63 litraa mennyt ja 559. Se nyt tiedettiin, että kuluttaa enemmän kuin ajelee tuolla vuoristossa. Ei muuta nyt kuin kotia kohti takaisin. Kotona on käyty jo syömässä ja ai että kun toi vinkuna tykkää hyvää. Täytyy vähän odottaa, siellä on jääkaappilla sähköllä just 220 volttia inverteri kautta. Siellä oli johto oli kiinni. Mut tämmönen. Hei, kiitos kun katsoit tää video. Tää video oli tässä kohtaa tämmönen lyhyehkö. Seuraavassa videossa lähdetään pienelle maakunnan reissulle Kankaanpäähän pariksi päivää. Muistakaa hei tykkää, laittakaa kommenttia tuon alas ja sitten ei muuta hei kun seuraavaa videoa ja hei hei!